No. Tulee vähän ratkokkaasti. Minhe? Ei se vielä. Hei tuolla. No siellä. No tuossa. Päästäkää sinne ylös. Niin on näin. Tulkaapas mukana, minä tarvitsen niitä. Mä tunnen päin. Viitu sitten pitää minua täällä. Sekin olisi aika suotavaa. Enpä käy tieseiluun, ei kun mitään hitto. Miten se menee? Onhan siitä nyt joku on. No se vauhtua. Wow, ei mennä yli. Wow! Ei! Minä sentään pääsin siihen verran. Että ei minua kuuntelun heittänyt. Se tarinaa. Kuunnellaan se. The vines were slowly burying the king and his city. No matter what he tried, the king couldn't stop them. So he decided to create something that could. He mixed in paint thinner, malice and snot, and soon had the outlines of a pretty horrible creature. But it wasn't until the thing began to coil its tentacles and snap its jaws that the king understood what he had made. And for the first time in his life, the king was afraid. Älkää siis sekoittako räkää maaliin. Mun juttu. Siitä ei se vaan mitään hyvää. Menen nyt vaan ylöspäin. Mitä sinäksi? Ja... missä se? Vaini nyt täällä olikaan. Aha, se tuolla. Nyt pitää kierrättää tuolla, että Vilja kesällä tulee. Voihan kyllä. Palaamme pian asiaan. Ei. Turn off control. Ja täällä taas uudemman kerran. Niin, näin. No oliks tuohonkin? Katso. Tässä mennään miten. Se siltaa pitkin puhalaisena. Siihen semmoista tuolta lauttaa, että mennään sinne. Minä tiedän. Niin. Jop. Ois noin.
Ai, ne varmaan kaadun, kun näitä yrittää. Heippa! Miksi täällä on gondoleita? Oi, ylöspäin. Mennään. Ui! Arvin kiinni. The bell tower. Even half finished, the creature had no trouble swallowing up all the king's soldiers, half his zoo, and 3 peppermint gazebos. It was only with the help of his pet hippo and the giant that the king was able to force it into the sea. And though the water remained black for years after, the creature was never seen again on shore. Ja minnekä sitten? Meidän tarvitsee päästä ylemmäs. Ai. Eihän tässä nyt... No mulla menee sitten pöydälle seisomaan. Harmaata kinkkua. Vihreitä herneitä. Pääst! No nyt. Istun jonkun ruuan päällä, mutta... Mennään runti. En minä muista, oliko tää tappavelkaa. No nyt. Minä päästä tonne käsille. Ilman tuota. No nyt se tulee sieltä. Mene siitä oikealle seinälle, kiitoksia vaan. Ei sinne! Hei! Älkää nyt olko hyvipäin. Mihin peliin sinä oikein menet? Tuohon päin. Mennään sitä ulos. Minä pääsen käsiksi siihen. Tästä. Whip! Ja me sitten väärälle puolelle mennään. Nyt! No missäs minä nyt tulen? Täällä on kiveä. Ja laatikoita. Ja mulla on ikkuna. Mä tulos tänne. Kuitenkin mennään sitä oikeat kohdasta. Eteenpäin, vain. Näitä palloja etsittiin. Tykkää. Joku pallo, mutta minä en sitä varmasti täältä enää saa. Katsotaan mitä täällä. Sinä mihin siellä taas. Liiku. Ei. Minä varmaan liikuttanut sitä. Ei ihan. Sitten pitäis päästä laivaan. Monroe waved goodbye to the giant and set sail. But no matter how fast he went, the Swan was always just out of reach. And not for the first time that day, Monroe suspected he was being led somewhere. Then they flew into a cloud, and everything went black.
Monroe sailed on in darkness following the swan's voice, but he never saw a thing. Not the stars, not the swan, and certainly not the tree he got stuck in. When the clouds lifted, the swan was gone, leaving Monroe alone in the middle of an immense forest. Since there was nothing else to be done, he jumped. Minä en sitten tykkää tästä maasta mitään. Se, että täällä on ihan mustaa, sitten minä heittelen mustaa maalia. Siis järki hoi. Mihin vetosuuntaan mennään mitään nyt? Hyi. En nyt tänne suuntaan, koska täällä on niitä musiikkeita. Tai siis täällä siis jälkeä. No! Missä? Valoa. Talvelaisia. Valoa. Porkeliini. Pois. Tuolta pitää saada tuo valopallo. Ai! Minä nyt ei sinne mitään. Ai. No nyt oli hyvä. Hei! Älkää nyt viitsikö. Tuo ei ole kohtelias. Erittäin rumaa. Se on minun pallo. Vaan ota minun palloa. Menehän nyt siitä. Eteenpäin. Päästä minä lohin. Kato. Väliä. Mene. Siinä palloon. Kouluun. Herregud. Mene. Nyt tulee hitommoinen alamäki. Koska nyt pyysin tän perässä tämän pallon. Täällä on ilmapallo tuolla näin yläpäässä. Mun pitäis vierittää tähtön pallon takaisin sinne. Ja saisin sen, joten minä en sitä ei lähde. Sieltä etsitään. Varmaan vedän kautta, mutta ei jäädä sinne. Pallo. Ylehän on pallo. Niin on tänne pallo. Ei oota. Ei oo lujaa. Minä vihaan nämä häkkejä. Millään vielä 8 ajalla vaan. Oh. Jossain täällä on palloja tässä. Miten nopeammin?
Siinä on pallo. Pallo. Paino vittuun sieltä. Hei, nyt. Oota pallo. Pallo! Oota! Hei! Minä jään jälkeen ja tappaa nyt. Penttaa! Pallo. Luvan ottaa se. Se lukuta. Krokotiili! Jei! Se ei jälkeen lähti. Menee nyt siihen. Mutta päästään eteenpäin. Ai! Älkää minua, kun minä teen teille mitään, että minua ei tarvii bukiloitua. No, tule. No mitä? Hei! Lisää tarinaa. The king was tired of creating perfect kingdoms only to attract less than perfect subjects. He decided he'd have to leave a legacy the old-fashioned way, with a family. So he began to build one, starting with a house. Se saa se pallo jotenkin tonne, mutta no... Nythän se tuli. Siinä on huomannut sitä. Tylästi. Mulla on lisää tarinaa. Tällä tarinaa vähän miksiin. The king had never had much luck with people, so instead of trying to find a wife, he painted one. When she opened her eyes, the king was astonished. He had created a female version of himself. The king was in love. Hei, mennään mitään. Mulla on tuo pinkkipallo, josta haetaan se. Mennään vielä varmasti. Hip! Sitten. Mennään tänne. Hip! Hatri. Cool. Täällä on pallo. No wait, I wasn't ready. No. Eli tälleen tässä. Siis tehdään tämmösiä paloja. Kun ampuu 3 kertaa, niin saa hyvän. Tarkoitushan on nyt siis antaa tuonne portaat, että päästään sinne helvetin taloon. Vain tietoilla se vielä pinnalla pystyy. Rakentelemaan. Jos ei tullut jo huomattua. Tuo valkoinen pinta hylki näitä minun mahdipallojani. Täällä jossain oli... Mennäpä toiselle puolelta. Koska se on enemmän. Mä sain tästä. Niin. Ja sitten me pitää siitä tehdä nämä portaat. Siitä. Siihen. Siihen. No. Kyllä sitä. Mä haluan, että se paljon kansia. Sitten, no ei. Noin. Noin, varmaan. Niin vasten pääsen ennen kautta niinkään. Ja kuten näkyy, täällä on rahvaset, jotka äskettiin. Lisää tarinaa. Bursting with joy, the king locked himself in his workshop painting gifts for his queen. He never saw her lack of interest, though she made no effort to hide it. The only gift she kept was his first, a little silver paintbrush. Ei siellä ole mitään. Vähän tehdään lattia. Tämmöis viisiin.
Hallo? Osuu siihen. Tänne. Rakennetaan lattia. Meidän tarvii olla kummonen, kun asetetaan sen ylittämään tonne. Siinä alkaa tälleen. Tästä. Tulittää alla mainiosti. No nyt vaan meidän oikeasti jaksosta hakea. Hei! Koska niin kauheasti tästä rakentelemisesta tykkää. Ehkä. Whip! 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 Ylöspäin, ylöspäin, ylöspäin. Vähän kohtaan päästään tontaan. Tästä näin. Yles! Tai sit ei. Ei kun ylemmäs. Räy. Mä tuosta korkeampi. Nyt pääsemme siihen. Why would you do this? Pitää päästä kiertämään toiselle puolelle. Ei, onks ilman, että me kierrän? Me ei osunut. No, menehän tossi. Kierrän. Pääsen helpommin korkeammalle. Näin. Ei. Monroe. Monroe. Ja tuolla. Pääsin. Tässä. Tämä. Jotenkin niin. Me tiestin minkä takia. Suotaan. Hei! Ei se oikeastaan se oo mikään mindfuck, se on vaan referenssi eri peliin. Mut... En tiedä minkä takia. Ja jos siis et tiedä, niin... No. Pistän loppuun kyllä linkityksiä. Mutta... Ehkä. Pistän. Tästä pitäis päästä ylös. Voi kyllä tänne puolelle, koska... Mitäs tässä minkä? Tuolla. Noin. Mahdollisimman pitkä. Noniin. Noniin. Ja nyt päästään tänne vihdoin viimein. Hirveä työ vielä lattiallakin.
Lisätarinaa, jee! On the night before the queen was to give birth, she left. All she took was a single unfinished painting. When the king woke, he found no explanation, and he never did. King's Monument. Lisätarinaa. For 9 years, the king didn't paint a thing. Then he had a vision, a colossal monument of himself that would be his legacy for the ages. But he hadn't even finished painting the scale model, which was over 100 feet tall itself, when his powers began to fail. Ups. Viitteilen tätä. Piuhaa täällä. Ah. Piti tarkistaa, että tuo ääni ja muuttuu. No niin, lisätarinaa. What? The king never finished another painting. Then one night he went to sleep and couldn't even finish his own dream. And he's been trapped inside it ever since. Sitruuna. Wow. No. Pim, ei nyt tuli kiire. Minä saan kiire. Siinä tarvitsee kiire. Sitten tekee kalloa jälleen päästä. Yksistä mitään on sen jälkeen. Ei saa. Ei. Oh. Tää on häälillä hyvä. Niin, hyperävesi. Niin sitten. Se on niin se siis. Perkele. Mitä mennä? Kerran isuusta naapaa. Hei! Paljon niin. I can't see a damn thing. Aivan näitä. Sen takia. As Monroe stood there trying to think of something to say, the statue shuddered and the hatch slammed shut. And now there was no more need for talking. The king was awake. Nyt niin vasta joudun, että se vesi tulee sinne silmis ylöspäin. Ne jää veden alle. Se on aika kauheeta. Ah, it's you, the boy from my dream. What a strange dream it was. My life's work was being destroyed, and
All I could do was watch. Come, sit here by the fire. Tuo on ihan hirveä tuo. It all began right there, in the house I grew up in. I heard a heavy knocking at the door, just like on the night I left. Tää on hieno. Tuolla on pallo, sitä minä etsin jossakin sitä hirveän kauan. I opened the door, but there was nothing there, just white space. Jotain. But when I got outside, disaster. Some miscreant had painted everything. My garden was ruined. Hypiittäs niin. And then my statue spoke and said, "Help me! Some little hooligan is running around splattering everything in the garden. I think he's headed for the... Something got in my mouth. Oh dear. Ouch. I saw my unfinished labyrinth, abandoned and forgotten. And then the credits appeared. Your dreams have credits? Oh yes, and subtitles. Tää on hauska kun... Oho! Minäpäs tipuinkin! Whoopsies! Tää on hauska tässä lukee Him by Chance Sparrow. Tonne. Tuolla oli. Written and directed Diamond Dallas. Produced by Max. Se mies lausu. And then I saw my beautiful city strangled by those disgusting vines. I built it to stand 100 lifetimes, and instead it'll be buried in one, a monument for weeds. Iso lintu. Tuonne ylöselle väärin muista. The dining hall was full of people, like the old days. It smelled like roasted goose. For a moment, I was happy. Whip, whip, whip. Then suddenly, I was alone again. The world had become cold and dark. Ja kuten tässä siis huomataan, niin tässähän mennään creditsejä. Eli I felt tää on aika lyhyt. death rising up around me. Täältä niin, nyt rakennetaan lautta. Nyt voi. Flavien kurbien. Julipari. Ballo! Alle. Allella on ballo. I floated past chunks of the house I built, or started building. Scarcely 10 years later, and the whole thing was in ruins. My works were meant to last forever, but most of them will be gone before I am. Sain I was at a funeral. My own, as it turned out. No one was there. Except you. Kyllä minä olen. No enää. Mee pois. Sitten tällä realisti mennään tästä sen I päälle. saw my monument. My last hope of leaving something that would live on after me. And I began to walk towards it. Miten kun minä tätä paljon täällä jos on paljon.
Oh well. And with each step I took, I got larger. I just kept growing and growing, like a teenager. Sepä se. With a gentle push, my mind crumbled and sank. I saw my life's work laid out in front of me. Soon it would crumble into dust or be painted over by someone who would come after me, the same way I painted over what was here before me. When the universe ended, I knew that everything I'd made was over. And as I sat there, looking out into the darkness, I thought back on all the things I'd built and left unfinished. I realized something. I wasn't sad that it was all gone. I had fun making all that stuff. I would have done it anyway. And then somehow I knew that when I woke up, all my work really would be destroyed. And that's when you showed up. I don't know how you got here, but I'm glad to see you. I have something for you. This brush isn't mine anymore. My work is over. It belongs to you now. I hope it makes you happy and that someday they will say, he is a better man than his father. Saatana kana That tänne door se. will take you anywhere you want to go. But leave quickly, child. None of this will last for long. And that night, even though he was very tired, Monroe did something that would have made his mother very happy. He painted. Semmosta. Se oli The Unfinished Swan. Minä olen Zebra. Toivottavasti piditte. Ei minulla muuta. Tämmönen kiva pieni peli. Itse tykkään kovasti, kuten sanoin tuossa jo useampaan kertaan. Jos pystytte kokeilemaan, pelaamaan, ostamaan, suosittelen erittäin lämpimästi. Joo. Kiitos seurasta, katsomisesta. Näkemiin. Hei hei. Morjens.